No en mä tiedä. Miten se voi sanoa? Hienolta, mahtavalta. Siis on tää aika uskomaton. Kyllä. Kyllä tälle tyyppi. Kiinnekohdat aina saa hymyilemään. Varsinkin hyvin nukutun yöunen jälkeen on yhtään hymyilemään. Joo, mä oon vähän liian väsynyt, että mä en oikein pysty tuntemaan mitään tällä hetkellä, mutta kai tää ihan jees. Niin paljon kuin mahdollista tietenkin. Osa ei sillä arvioida mitään määriä. Joo, eikä tässä nyt katsele mitään levymyyntiä. Siis keskittyy siihen, mitä on tällä hetkellä pystyisi vakavoitua. Tuossa on kuitenkin se, että meidän duuni on sillä lailla loppu, että levy on purkissa ja noin levyyhtiä asioista tästä eteenpäin. Ja totta kai hyvillä keikolla on vaikuttava. Niin. Tietyllä tavalla tuo lähemmäksi ihmisille, jotka on ehkä ostanut lennoja, tykästyy raivokkaaseen keikkaan ja seksikkääseen olemukseen. Mä se sanon, että liittyy yksi lailla luitteen koko elämäni. Se on vaan muutosta tähän näin. Tukka lähtee pois, niin pistetään blondiksi, ettei enää pärvikavia. Ei, mulla onks mitä, mä ei varmaan ole tämmöset stark housut niin kuin aina ennenkin. Näkis vaan. Vielä odotetaan päivää. Vaikka heti, että yksi biisi yhtäkkiä on ollut näin kova täälläkin, siis sillä niin kuin nyt me mennään tämmöisellä omalla produktiolla ja myöstäillaan täällä. Niin. Brassailijakasta on oikeasti vai? Ei, mutta siis silleen mun mielestä se oli kuin brassailu se, että me ollaan ykkösessä hotelleissa. Mä olis mielestäni enemmän, että mä olin vanha kun naislainen on mun mielestäni tässä vaiheessa. Toisaalta niin. No niin, olen yksi tuolla autenivuodessa ilmastopussissa. Siis on välillä, että bändin kannalta olisi voinut olla. Se ei täytyy varmaan mun mielestä on meidän urahuista hetki. Kyllä on kiva tietysti, että se kolmannen levy voisi onnaa vielä paremmin. Se on aika iso oikein. Myydä näin paljon levyä kolmannen levy. Mikä mun mielestä voi juuri tulla olemaan parempi levy. Kahtelua. Niin kuin sanottu, niin meillä on meidän vähäisistä. Tai siis ei vähäisesti tietenkin, mutta kohtuullisesta menestyksestä johtuu aika hyvät olla täällä. Että eihän tämä sillä lailla ole mitään, me tähän paapotaan kuin aivan liikaakin joku. Niin. Ei siis siinä mielessä nähdä paljon kovempi halli se meidän ekainen Suomen ruudu, missä meni sillä niin haisevalla palkulla ja noin, niin siis ei, siinä välillä enemmän se niin kokeilee luonnossa. Että täällä on vaan silleen, että menee vaan mihinkään kyllä, että ei silleen aika helppoa. Se on ihan katsottavaa, että ihan nattomesta ei tiedä mitään. Pelti kuin jolle vaan, juuri päistään, sehän on ok. En mä tiedä, että kun Hamburgin niin kovin sinne paikalla on hirveä liberaali paikka, ja siinä pidän tainnastaa Reipel Marilliksen tähden, kun tosi paljon kaikki shopit ja noin voi kerrostaa tähän releitä, ja ne on aina auki puoleen yhä asti. Toisaalta paljon näitä tripparuoliin, mutta sehän on aika hanurit, mä käytiin aikaisemmin kerran kääntyä, mutta se oli oikeasti aika inhorealistista. No mitä sä tuumais ylipäätänsä niin tähän meidän Saksan kiertueesta, kontra Suomen kiertueesta? No, mä oon eri juttu soittaa niin isoissa mestoissa. Heillä oli 4500 ja Berliinit tulee 7000. Mä oon niin isoja mestoja oikeesti. Mä oon nyt silleen pupupöksyssä ja jännittää niin perkeleesti. Mutta mut kaikki meni ihan hyvin, ainakin tähän väliin. Minuutit loppuu tunnista kesken, mutta ihan ok, en nyt mitään kovempaa ongelmaa. Niin PA muutenkin, että päivärahat riitä mihinkään, että ei edes. Saa nyt ilmat kahvit. Ehkä ilmat huulipaan poskee. Just huulipaan poskee. Ai perkele. Mm.
sulla aina tää tietysti tää Napoleon kompleksi. Koika niin, että minkä maan te otatte niitä haltuun. Se on niin kauhean vaikea sanoa. Kaikki maat on kuitenkin ihan kivoja. Me ollaan menossa Espanjaan ja Portugaliin ja kolme päin seuraavuus kahtelemaan, mihin siellä on pyörinyt. Siinä ainakin ne toista seuraavat maa, mitkä me vaan luotetaan. Mulla ei ole ehtinyt vielä tapahtua mitään ekstra hauskaa Saksan aikana, muuta kuin perushyvä spiritti koko ajan hymyilevä. Mä olen olemaan niin, joo, hyviä keikkoja, mä olen olemaan niin väsynyt, että ehkä mun päänään päästä tulla haastattelemaan, niin tulee vähän hauskempaa tarina. Kiva, että tutut olette täällä, kuin myös tämä kuvaajapoika täällä. Hei.